tasca alla fine. Voi vizi. Voi helski. Tuo talumiksen kepistä mittaa, se on kohtaa sirku varmaan. Voi versus. Ai vitsi. Hauskaa tää vaikka karkuun pääsisikin. Oi vitsi. Oi. Ja noin Myyranin lipat on aika kovia pelejä. Otetaan ylös sieltä. Jälkipolville näytettävää. Voi. Ei sua kukaan muuten usko, et sä oot ollut siellä. Saadaan tän vavan kirous poikki. Mama. Tuli se potki. Mikäs meijari tää edes on? Ei oo ihan yhtä villi kuin edellinen. Se aika hyvän ryntäyksen teki ekaksi. Oi vitsi. Äläs messi. Jöstas. Mikä peto. Oi hemme. Nyt on kaunis kala. Kaunis kuin mikä. Yes. Tätä varten tänne tultiin. Sä pääset takas kasvamaan. No vitsi. Nyt kun mä saan sut jotenkin vielä pois sieltä. Ai. Tää on positiivisen muotoinen ongelma. Voi vitsi, kun on nätty. Jos mä saan sut selkeästi kutuvalmisteluissa.